Tervepä terve. Ja tervetuloa kokeiluun nimeltä Let's Replay. Ja tämän shown tarkoituksena on vähän käydä läpi semmoisia asioita, mitä mä olen pelannut ja analysoida varsinkin taistelupeleistä, minkälaisia matseja on tullut käytyä. Ja suurimpana ajatuksena on tässä parantaa omaa peliä. Ja samalla myöskin analysoida vähän, että minkälaista peliä on tullut pelattua tässä viime aikoina. Ja suurempi kysymys on se, että miksi tätä ohjelmaa tehdään suomeksi, kun taas suurin osa videoista, mitä täällä mun kanavalla on englanniksi. Ja se on ihan hyvä kysymys, mutta niin, sen kysymyksen pohjimmainen idea on se, että on välillä ihan mukavaa tehdä suomeksi näitä. Mä todennäköisesti tekstitän nää vielä englanniksi, jos niille löytyy katsojia, mutta katsotaan nyt miten tää menee. Jotenka aloitetaanpas tästä matsista, mitä me striimattiin tuossa viikko sitten. Pyrski vastaan minä. Ja aloitan tästä näin. Ja tässä on jonkun verran on pyöritellyt kaikennäköisiä hahmoja, mutta mä en ole vieläkään päässyt tästä omasta päätiimistäni, eli Alex Lili oikein yli. Kaikki muut tiimit ei oikein kolahtanut siihen tyyliin. Ja ongelmana on myöskin vähän semmonen, että että ei oikein niinku yksinkertaisesti niinku homma oikein tunne toimivan näillä muilla hahmoilla. Voi olla ihan sitäkin, että kavereilla ei ole tätä hahmotuntemusta, mutta näin on. Mutta joo, matsi alkaa. Aloitetaan DF1-2. Koitetaan saada jonkinlaista menoa aikaiseksi. DF1-2 taas. Se on aika lailla mun peruspoke tässä. DF1-2 viivettä. Viive on ihan hyvä. Ja sitten Aleksilla alkoi käymään hela vähän vähin, mutta siihen sai Lilin sai tagattua U4 sisään. Ja sain Dominatrix Healin sisään, mutta en saanut oikein sitä komboa. Siinä oli myöskin tommonen onneksi Pyrski ei rankassu sitä kovinkaan kovaa sitä taaksepäin sweepiä. Muuten se olisi ollut aika kuolettavaa. Ja nyt ollaan tässä. Edetään tässä näin. Ja yleensä ihmiset alkaa kyykkäämään Lilia vastaan tuossa Dashin jälkeen. Teen siitä sittenkin tuon Dash 2, mikä on launchi. Ei ole. On rankaistava, mutta ei kovin pahasti. Ja no niin, tää peli alkaa muuttamaan aika paljon varovaisemmin. Ei kumpikaan oikein tee mitään. Pyrski söi Tombstonein siitä. Ne on noi Alexin noi DF1-2 semmosia, että siihen aina väliin voi miksata kaikennäköisiä heittoja. Teen enempi Giant Swingia, mutta Tombstonekin on hyvä. Tossa en rankassu Mistrustia, vaikka olisi pitänyt. Se olisi ollut ihan helposti Lilille rankastavissa vielä niin kuin ihan launchilla. Alexista mä en oikeastaan tiedä. Se todennäköisesti ei olisi yltänyt. Ja odotin, että menee seinälle, mutta ei tarvinnut mennä seinälle tossa kohtaa. Ja näin. Nyt Pyrski alkaa jo vähän sillain haistamaan, että mun
Yoshimitsu tietämykseni ei ole ihan oikein sillain toimivaa. Tekee tuplahelikopteripotku aina välillä ja koitan rankasta jabeilla. Ei oikein ne jabit oikein toimi. Ja aika vapaasti annan Pyrskin mennä noihin AOP:ihin. Toi oli ihan tietoinen tuo noi lyönnit siihen Mistrastin rankasuksi. Justiinsa en ole ihan täysin varma, että tolta rangalta pystyykö Alex rankasemaan launchilla, joten tein 1+2, se on ihan hyvää elämää, plus siitä saa ihan niin kuin hyvän frame-tilanteen, josta voi tehdä asioita. No niin, mutta sitä erää en kuitenkaan vienyt. Ja nyt oma spasitus on ihan hyvää tässä. Pystyn aika paljon asioita saan Pyrskin wiffaamaan tämän matsin aikana. Kyykkäilen oikeastaan yllättävän paljon vielä tässä. Yleensä en kyykkäile ihan näin paljon, mutta kyykyt on ollut ihan hyviä. Tossa, eli sweepi kanseloitua Mistrastiin, tai sweepi kanseloitua Backtornadiin ja sitten Mistrastiin. Se oli aika noloa, mutta joo, Pyrski tietää Backtornad 4 hölmöilyt. Ei mennyt läpi. Taas nyt alkaa näkymään se, että ei niinku ihan oo Yoshi tietämys kohdillaan, mutta koitti vielä ton Giant Swingin jälkeen tulla Wallrunin 3 sisään, mutta ei ollut ihan etäisyydellä. Muuten olisi niin kuin, ja sen takia, koska se ei ollut etäisyydellä, niin se ei osunut ja rankaistiin. Nyt mulla tässä on tämmönen hyvä fiilis. Mä en olettanut pärjääväni ihan näinkään hyvin, mutta siellä vilahteli sitä mitä tulevaisuudessakin tai seuraavissa matseissa tulee näkymään. Eli Yoshi tietämys on vähän vajaavaista. Ja seuraavassa matsissa Pyrski ottaa siitä kaiken irti. No niin, eli matsi alkaa. Sieltä tulee jotain. Koitan epätoivoisesti tehdä 3/4 launchia, mikä on hyvä launchi. Semmoista Lars UF4-osastoa. Seifikin. Erehdyin koittaa viivyttää sitä forward F23. Se söi siitä hyvästä paskaa. Sitten sama taas sweepi kanseloituna Backtornadi ja siitä suoraan Mistrusti, mikä on taas aika noloa, mutta no, näin. Oletin, että sieltä koitetaan tulla jollain alajabilla väliin. Ei tultu DF12 väliin alajabilla. Ja nyt ollaan hyvin varovaisia taas FF4 blokkiin. En oikeastaan tehnyt mitään kovinkaan drastissa siinä. No niin. Ja no niin. No niin, nyt alkaa näkymään FF4. Koitan jabittaa. Ei jabit osu kerran jabit ja sen jälkeen. Hyvin varovaista peliä. Mä oon itse asiassa oon Elementissä, niin kun voin pelata tämmöstä hyvin hidasta peliä. Ei tarvi paljon tehdä.
vanha Honda-pelaaja Street Fighterista, niin ei tarvi paljon tämmöisiä asioita. Mitä vähemmän tarvii miettiä, niin sitä paremmin asiat menevät. Ja tää erä näyttäisi muuten menevän hyvin. Koitan rankaista Joshin B1-2, mutta ei oikein. No niin, sieltä tullaan B1-1 ja sillä viedään erä. No niin, juoksu sisään, häntä. Nyt tää alkaa menemään sinne osastolle. Mä en oikeastaan tiedä, mitä mä tässä ajattelin, kun mä teen että joskus vaan menee semmoiseen moodiin, että tekee vaan asioita. Nyt ollaan taas varovaisessa moodissa. Ei rankaistu kauheasti sitä. Ja koitettiin tehdä DF1-2, mutta se ei ollut tarpeeksi nopea. Jotenka syötiin paskaa siitä hyvästä. No niin, sweepi. Ja sweep-kombon jälkeen heti suoraan koitetaan mennä Giant Swingiin. Ja tällä kertaa se onnistui. Mutta syötiin heti sen jälkeen takavallingin paskaa. Nyt ollaan about tasoissa. Nyt tasatilanne menee aika blurrinäiksi tässä. Koitan. Ollaan varovaisia. Heittosetuppi. Ja en tiedä, toi oli mielenkiintoinen kulma, saattoi olla sen takia, ettei tullut edes yritystä boundiin. Ja taas F4, en tee mitään sillä kertaa. Ja syön helikopteriokin tai miekkaokin. Ja se ei ollut kovinkaan järkevää. Ja no, seuraavassa matsissa mä vahingossa valitsen. En valinnut vielä tässä kohtaa. Mutta joo, Pyrski sai tuossa toisen matsin aikana aika hyvin selville sen, että mä en oikeastaan tiedä Joshista mitään. Ja FF4 tuli aika paljon blokkiin ihan vaan niin kuin just cause. Ja mä en oikeastaan tehnytkään asialle mitään, joten FF4 tuntuu olevan toimivan aika hyvin. No niin, miekka-sweepi. Koitetaan tehdä jotain helikopteristansesta. Ei saatu oikein mitään. Pelataan nyt taas. Koitin se samaa temppua kuin viime kerralla, että dashaan painankin 2 sen sijaan, että painaisin 4. Ja toisella kerralla se toimikin. Se on oikeastaan ihan toimivaa. Tuntuu, että ihmiset kun näkee dashaavan Lilin, niin aika moni menee oletuksella kyykkyyn. Jotenka se FF2 on ihan hyvä vaihtoehto. Ja vaikka se FF2 menisikin blokkiin, niin se on kuitenkin vain javit. Toi oli aika ennalta nähtävä. Tämmönen ei ollut kovinkaan smoothi wave dash siihen Giant Swingiin, mutta toimi sillä kertaa. Nyt mennään taas siihen osastoon, jos seilustavista en tiedä yhtään mitään. Taas FF4. Pääsee tekemään vapaasti mitä haluaa. Counter hit launch ja oli vielä perfekti. Ja niin, alkaa vähän menemään.
En rankassut tota tarpeeksi nopeasti. Syön siitä hyvästä launchin. Ja no nyt mä tein sen Matterhornin ihan vaan siksi, että ajattelin, että se tulee lähelle. Ei tullut lähelle. Tosin ei mua sitä sen ihmeellisemmin rankastukaan. Ja no niin, miekkasviippi. Koitan varioida noita liikkeitä, mitä mä tunsin ideen. Tällä kertaa hopparin sijaan koitin tehdä 4-1 ja söin paskaa siitä syystä. Ja nyt 6F1-2 ei ole kummonen miksi oikeasti, mutta 6F1-2 backturnet miksit ei nyt ole kovinkaan kummallisia, koska niiden jälkeen on miinuksilla joka tapauksessa, mutta ihmiset jostain kumman syystä joko odottaa, että tekee sen loppuun, tai sitten ne odottaa jotain lovia sieltä, ja yksi vaihtoehto on vaan kääntyä takaisin oikein päin. Ei sitä niin kuin ihan hirveästi hyödy, mutta kun on kääntynyt tällainen takaisin oikein päin, niin on käytännössä jo turvassa, että sitä ei niin kuin, ihmiset ei siinä kohtaa ei ole enää paljon rankasemassa sitä tilannetta. Eipä onnistunut Giant Swing, olisin voinut. Olisi voinut ehkä viedä, tai ainakin olla niin kuin paljon lähempänä erää viemässä. Unohdan tässä kohtaa, että mä oon seinällä. Muistan lopulta, pääsen pois sieltä. Whiffaan, syön DF21. Ei se niinku... Tossa oli tämmönen mielenkiintoinen tilanne. Mä en tiedä, mitä mä siinä hain takaa. Siinä oli jabit, ja jabien jälkeen koitan heti tehdä sweepin. Ja ei se nyt tietenkään, ei semmonen hidas sweepi tietenkään ole osumassa siinä kohtaa. Mutta yritys oli kova. Ja se oli aika huono yritys. Ja näin kävi. Ja tässä kohtaa valitsen väärän hahmon, joten voidaan skipata tämä kohta ja siirtyä seuraavaan matsiin. No niin. Ja jatkakaamme. Joo, no, mutta tosissaan tässä nyt ollaan matsissa numero 4. Jotenka katsotaan, miten tämä menee. Taas Pyrski aloittaa vähän rohkeammin. Mä paketa heti alkuunsa. Launchilla ollaan heti seinässä. Ja no niin, nyt tää mun tää gameplan alkaa vähän tässä hajoamaan. Taas FF4 alkaa tulemaan ihan tämmösiä paniikkiriikkeitä. Matterhornia tulee. Ei mene siihen. Ja ei noi omatkaan miksupit tunnu toimivan enää. Alkaa esimerkiksi Giant Swingit breikkaa aika suvereenisti sillain. Ehkä se vaan voi olla. Tosin kakkosheitto breikattiin, sen piti olla Tombstone, toinkin piti olla Tombstone. Alkaa näkymään se, että oma kyky inputata asioita Rainbow Throwlla vei. Tässä kohtaa alkaa vähän selkeästi vähän dominot niin sanotusti hajoamaan. Ja ollaan ihan hyvillä sijoilla tässä. Tosin
Mennään hölmöilyn puolelle. Superviivytetty ja pyytetty D224. Ja todissaan nää alkaa menee juuri siihen kerran elämässä toimii. Ja en tiedä mitä tossa hain oikeastaan. Joo, se oli. Alkaa menemään, niin kuin ihan nämä peruskombokkin menee. Unohdin tägätä tuossa, joten en saanut kummastakaan komboa siinä. Varovaisesti pelataan. Kyykkäys vs 1-2. Niin taas, juu. En taaskaan tee mitään, kun menee Mistras-blokkiin. Sen kuitenkin olisin voinut rankasta. En olettanut, että enkä tossakaan kohtaa olettanut, että lingi olisi ilmassa, kun tein tuon liikkeen, jotenka en sitten pystynyt muokkaamaan komboa sen mukaisesti. Matsi on kuitenkin mennyt suht tiukille siitä huolimatta. Huomaa myös semmoisen pienen pikkuhuomion, että liikkuminen on ekaan matsiin verrattuna liikkuminen on ollut paljon huonompaa. Perussetuppi. En tiedä mitä tossa tapahtui. Get up 3 osuu ilmassa oleviin polviin. I know why it crashed. It's because I did the wrong version. I did the faster version, which doesn't have as good range, but it's slightly faster, obviously. But DF12, vanha tuttu, toimii talossa ja puutarhassa. Itse asiassa Aleksi on tehnyt paljon enemmän hommia tässä setissä, kuin Lili on tehnyt. Tällä kertaa koitti olla ovella. Tehdään jotain backdoorin hölmöilyä. Tein suoraan DF1. DF1 meni blokkiin, jotenka oletti kai jotain isompaa. Mutta ei siinä mitään. Ja viimeistä erää taidetaan tässä viedä. BF1 tai B14. Koitan epätoivoisesti saada jonkinnäköistä seinäsplättiä aikaiseksi. En saanut mitään seinällä, mikä oli valitettavaa. Pyrski heiluu siinä edes takaisin. Haluaa itekin jotain seinällä aikaiseksi. Ei saa paljonkaan aikaiseksi. Koitin tehdä Tombstonein ihan vaan sen takia, koska tuossa kohtaa aika paljon olettaisi, että tekisi Giant Swingin, niin Tombstone luulisi osuva. Ei osunut. Tai en saanut osumaan. Ja sitten koitan stepata ja DB1 osuu Lingiltä, mikä oli hämmentävää. Hyvin hämmentävää. Mutta näin. Siinä se setti taisi ollakin. Mutta joo, huomasi semmosia muutamia asioita. Ensimmäisen matsin aikana liikuin todella hyvin. Tuli väistettyä asioita, semmosia asioita ja rankastua siitä hyvästä pyrskiä, että se tuli. Ja missasi liikkeen juuri naaman edessä. Seuraavissa matseissa sitä ei niinkään tapahtunut. Se oli pari unblockablea, mitä se missasi, ja siitä sain niin kuin hyvän setin tehtyä rankaisuksi, mutta sitten varsinkin toi viimeinen matsi oli aika, sen liikkuminen tippui siitä kokonaan pois. Jotenka se jäi vähän semmoiseksi matsiksi. Siinä näkyy hyvin, että mitä mun peli on parhaimmillaan ja mitä se on huonoimmillaan. Mutta joo, että tämmönen jakso tällä kertaa ja
signing out. Ja tosissaan joka toinen tiistai meillä on Birken, se on englanniksi. Ja ehkä sitten joka toinen viikko, milloin ei ole Birkenejä, on tämmöinen analyysivideo luvassa. Mahdollista? Ehkä. Mutta joo, semmoista. Nähtäillään.